Se on jäniksen pyynti alkanut. On 15 minuuttia on ensimmäinen nuri. Koirat irti. Niistä itse. Tervetuloa uuden videon pariin. Joo, pitää. Tänä aamuna lähdetään käymään jäniksen pyynnissä. Kaikki muu nyt on tietenkin loppunutkin. Noniin. Taas uusi yritys. Ei tullut viimeksi jänistä. Lähdetään käymään jäniksen pyynnissä. Tulee pari vierasta mukaan. Lähdetäänpä Mikko Mandolinin kanssa kahtoo vähän jäniksen jälkiä aamuksi. No niin, taas on se päivä, kun lähdetään pyyntiin. No niin. Oho. Nyt lähdetään hakkeen veluja. Onko se semmonen, kato tuo niin... Tervetuloa uuden jakson pariin. Ollaan rehkästetty näin paljon, niin voidaan tehdä taas ruokaa. Sitten tämmösiä leipiä. Viimeisen päälle. Onko ne niinku leipäsiä? Leipäsiä. No. Makkaraa ei syö. Mä sanon, että se on pitkä talavi alkaa kauan päästä. Mitähän sitä? Lähdetäänpä kahtomaan, että pääseekö Jose ampumaan, kun Sisu ajaa tuossa jotakin. Vähän jännittää, että onko siellä karhu vai susi vai hirvi vai kettu vai mikä siellä on tuolla koiraa. Mikkon piti päästä käymään Kojalla. Niin nyt on Kuolemanmäellä sitten ajo päällä. Nyt me koitetaan eksyä sinne. No, mä oon sitä mieltä, että meidän ei tästä kannattaisi lähteä, kun ne tulee tänne aina sitten. Ai jaa. Koirat ajeli ja ajatteli, että ota autosta kameran, niin Mikko rupesi hosumaan ja sittenhän se meni sitten 15 metrin päästä. Herpaantu. Ajo päällä. Mikkolla on selvästi haluja saada jänis. Meilläkin vihtiä juosta. No niin, mennään. Missä se on? Missä se on? Painelee tonne hiljaa. Meni jo. Menikö jo? Meni jo. Tuolta ei vaan kerkiä, vaikka on tosissaan. Nämä aamukaffit hölskyy mahaan, kun lähtee Jätkä ajaa sotavaloilla. Päivää! Käyttääkö te usein? Mikähän kiitäjä tämä? En tiedä. 30 vielä tuolla kaverista tuolla. Oletteko te kuullut siitä maantiekiitäjästä? Vaihdettiin siinä maisemaa. Siinä tuli Animal Rescue etiin. Oliko minkälainen tilanne? Koira putosi jäi. Mutta saatiin onnellisesti Jose uljana ritarnaa nosti koiran. Koira oli pistoolista kiinni jäänreunassa. Kurja tilanne. Ajattelepa omalle kohdalle. Hyvä. Sekö meni joesta yli? Tuu tänne. Tällä on sen verran enempi älykkyysosamäärä, että tää ei mene tonne veteen. Minttu! Hei! Minttu! Se olisi kätevä, että laitettaisiin sana tien pieleen semmonen kyltti, missä lukisi se tien niin. Se voisi olla semmonen käytäntö. Mitä te teette? Sometetaan.
spekuloijaa, että miten tämä tilanne tulee tästä käynnistymään ja etenee. Jaa. Kello on jo niin paljon, että taisi ottaa vaimolle, että vie lapset mummulaa hoitoon. Minkälainen se sun aikataulu? No, 1:00 sitä piti olla kotona. Kyllä vähän kiirettä. Noniin. Monesti kun sä oot ampunut niin jäniksen tänne autoon siis? No ei, mutta No niin. kysytäänpä näinpä, että monesti kun sä oot ampunut jäniksen tänä syksynä. No ei, mä nyt sitäkään kysytä. Se olisi tuolla 600 metriä erittäin hyvää kulkuista maastoa tuossa. Haluatteko nähdä? Tonne noin. Ja joo, se näyttää, että tuossa on tuommoista hakkuuaukiota ja muuta. Eikö tuohon lähtöpaikalle nyt, mistä se muuttui punaiseksi tuo haukku, niin siellä se, jos ei sun paikka ole. Niin, joo, mutta jos tästä lähtee kävelee. Eikö, tuosta Kärkistieltä, Mikko voi vies nyt tuohon Kärkistieltä. Joo, voi, mutta siltikin mä vielä kerron, mä vielä yhden asian sanon. Niin tuo maasto, niin se on semmoista kiviperkkiä, että ei ole hiljaa tosikaan. Tosi nopea kulkusta. Ei monen kiveen yli tarvitse mennä. Se on tämmöistä hiasen kokoista se kivi. Mennäkö lähteä jörnäyttää tuonne metsään? No kun ei tuonne vielä oikein, kun tuossa ei ole mitään säännönmukaisuutta tuossa hommassa, niin se on aika lottua pistä tällä hetkellä. Meepä silti. Kärkistielle se meni. Näkyykö jäneksi? Ei. Miten muut? Hyvin. Mitä me saadaan tänne? Kokemusta. Eikö me saada jäneksi? No, kyllä nyt näyttää vähän, että lujaa saa. Mutta onhan meillä niin koko päivä aika. On. Onko kiire johonkin? Ei. Ottaako vaimo koton? Kotona. Mä en tiedä oottaako, mutta on se kotona. Niin. Minttu tuossa ajelee jänistä ja mulla oli sipulikeitto tuossa keittymässä justiinsa. Kotona olisi pitänyt olla jo. Lapset menee nyt vissiin sitten mummulaan. Viiski saa olla metillä. Ei kyllä mä taidan olla ihan väärillä mestolla. Joo, ei kyllä mä oon ihan... Tämä on turha paikka tämä. Mutta se, että miten mä täältä pääsen sinne, niin se on kysymysmerkki. Olipa siinä tilanne lähellä. Kävelin tosiaan äsken kun lopetin kuvaamisen, niin jatkoin tää tietä pitkin tai tämmöisestä kärrypolkua pitkin. Sieltä yhtäkkiä paikahti ajo päälle ja koira tuli siinä vastaan ja minun ohi, mutta ei ollut ketään eellä. Että onko se sitten tullut vähän aikaisemmin vai mikä homma? Täällä ei ole vaan yhtään lunta eikä maa on niin jäässä, ettei jää minkäänlaisia jälkiä. En tiedä. Tuosta on 900 metriä matkaa ja menee Velua kohti. Se on tuossa oikeastaan siellä, mistä mä kävelin tänne, niin se onkin nyt siellä. Eikä tuulee. Hukkasille tuli. Kävelisikö autolle syömään sipulikeittoa vai jäisikö passiin? Ei kannata kyllä sitä niinku kameraa. Syttyykö? Niin olit sitä mieltä, että tuohon ei tarvitse paljon tikkuja näyttää, niin se on roihu. Se on melkein niinku semmonen rakolaakin ihan sytyytyy. No siinähän tää kiehisiä tulee. Pitäisikö meidän tänään paikka nimetä Sakset? Miksi tää on sakset?
Tuolla puussa näyttää roikkuvaa sakset, jos näin. No kato. Siellä on sakset. Miksi siinä on sakset? Miksi siellä on sakset? No niin. Kyllä tämä järjestää. Syttykö? Tää vähän auto. Sulla oli jotakin keinotekoistakin sytytysainetta siellä. Oli, mutta kun tuo kaveri auttoi, niin se... Kato, vielä siellä valakia näkyy. Aika ilikiä. Tiedätkö sä, se on 150 kirves? No mutta nyt pitää saada pizza lämpimäksi. Onko ollut tänään aktiivista metsästystä? No, aika kauan piti houkutella, että saitte jätetä edes nuotiota tekemään. Niin, eli... Tämä on muuten joku muovi, että se on ihan... Ootko siellä ollut valmiita kuivia puuta ressua? Onko se muuten ressun päällä? No, mihin asti se tuli? On. No eikä lopu jatkuu tuo. Katon, ei oo. Se on raja. Rajamailla. No mistä? Pojat tuli oikein erää. Mistä sitä tietää, mihin asti se Jatkuu kuivia puuta siellä. No, pitääkö meidän jotenkin niin? Mennäänpä pojat näistä aluspuistakin. No se ei kyllä onnistu. Puristetaan näin niinkö yhdessä. Joo. siirrettävää nuotio. Voisikohan tuossa laittaa tuonne hiaaseen ja... Ei mitään. Kato, noin vai syttyy, vaikka se voitti vielä Mikko sutata luntakin. Meillä on kenttäkeittiössä tänään kepakoita, pizzaa ja sitten tuo pakana syömakkaraa. Minusta tuo on pois oikeesti tommonen makkara sieltä. No, minäkään ymmärrä sitä yhtään. Kyllä mä siirryn näihin kepakoitteen syömiseen. Nyt lähdetään käymään jäniksen pyynnissä. Tulee pari vierasta mukaan. Pitäis vähän pakata reppua ja kahtella vaatteita ja mietitään mitä laittaa päälle. No vaatteet päällä, tuosta puhelintaskuun ja tää vielä keksitään joku kinttaat vielä mukaan tai vaikka kahekki, jos sattuu kastuun tai jotakin. Lähdetään hakkeen velukyytille. Onkohan mulla kaikki? No, se leviää sitten. No niin, nyt on saavuttu hakemaan velua. Onko tutun näköinen paikka? Mihin me nyt mennään? Haetaan synttärisankari. Synttärisankari? Mistä ovesta tänne tulee? Aikaisemmissakin videoissa käyty täällä. Joo, ollaan saavuttu tänne metsään taikka metsäautotielle. Aika vähän oli noita jälkiä missään, mutta yhdet tuoreet tuosta löydettiin, niin laitettiin siitä minttu liikenteeseen ja sitähän tuli sitten viimein ajo. Tässä nyt jonkunlainen passitus tässä tiellä. Pitää varmaan mennä tuohon pikkusen mehtän puolelle. Jäi pyöriin tuonne, ollaan likellä toiseen seuran rajaa. Niin se jäi pyörii sinne rajalle. Tietenkin. Kylmä tuuli vaan tässä. Niinkö näkyykö mylly pyörii tuolla. Jänis kerkesi mennä tuosta tie yli. Lu lähti sen jäljelle tuohon ja koira tuli nyt tuosta just se tie yli peräänsä. Katsotaanpa mihin päin nyt on sitten suunta. Tämä onkin jännittävää näin. Tavallaan, tai on uusi paikka, missä ei ole oltu, niin ei tiedä yhtään miten jänikset liikkuu. Joo, nyt on se tilanne, että tuossa vähän tuli hukka ja 150 metrin päästä lähti nyt uudestaan ajoa päälle. Katsotaan mihin se pyörähtää, että pitääkö lähteä tuonne tetsaamaan vai
jäähäköttää. Mä tulin tämmösen hakkuaukion reunille tulin tähän, niin let's see. On tämmössä mehtäojassa. Koira tuonne. 150 metrin päässä tuonne päin. Kestääköhän tämä jää? Jospa se kestäisi. Joo, melkoisen pusikkoon se melkoisessa pusikossa näytti pyöriä. Pitäisi tulla jo nuorille meille hiki. Vaan tässä kävi niin, että kun mä tulin tänne, niin se vaihtoi paikkaa. Ja eihän tänne tietenkään kyllä, ei tänne oikein hiljaa päässyt. Melkoisella ryminällä sinne joutui mennä. Odotellaan vähän, että kärseekö se takaisin tuolta vai painaako se tuonne toiselle tielle. Mä oon täällä niinkö puolivälissä kaikkia teitä. Tästä on niinkö helvetin pitkästi joka paikka. Meillä on tämmönen tämä tila. Tuomas tuli tuohon kanssa vähän kahtelee ja pihalle melko syöryä. Mutta on tässä vielä pikkumahdollisuus. Ehkä. Mä sanon teille. Ei oo tulossa tänne. On nimittäin niin kaukana, että 640 metriä. Kävelisikö autolle makkaralle? Me ei syö muuten makkaraa. Tai sitten kävelisikö perään? Jarno on kyllä tuossa välillä jo, että ei kyllä se jatkaa matkaa. Voi voi. Meneekö sä toisen repulle? Menin. Mä oon niinku koira. Sellainen pahakäytöksinen hirvikoira, mikä tunkee jonkun repulla. Tää sä syöt. Mikko oli ostanut tämmöstä boneless siipiveikkoja, niin se 5. Ai että. Oliko hyviä? Oli aika hyvin. Onko mikään maku? Medium. Medium. Se hotti on vähän tiukka. No se on vähän semmonen. Pikkurapulla sunnuntailtana, kun vajaat 20 siipiä hottikastikkeena, niin rupeaa ne viimeiset tökkii aika pahasti. No on muuten hyviä nuotioruokia, mutta ärsyttääkö yhden saa, sipaset sen suuhun, niin sitten taas kestää pirun kauan, ennen kuin saa seuraavaa suullista. 3 varttia seuraa. Pitääkö mun taas sanoa, että tervetuloa uuden jakson pari? Mitä taas? Mä selvitin sitäkin, että tarvii alehen näitä, että no niin, lähdetäänpä Mikkolle, niin lähdetään sitten niiden pyyntiin, niin näitä vittu introja rupeaa muuten olemaan.